Tervetuloa Turulaisen netti-tvn pariin. Pasi Piironen, sulla oli aikoinaan Toyota Prius pistokkohybridi kestotestissä. Se oli ensimmäinen laatua, mutta tänä vuonna tulee samantyylisiä autoja lisää. Joo, japanilaiset ylläs tällä osa-alueella aika pitkään, mutta tänä vuonna tosiaan niin saksalaiset on kyllä nyt aika ryminällä tulossa. Mä kävin tuossa muutama viikko sitten ajan S-Mersua, plug-in hybridiä, ja se oli aika hieno kokemus, ja tänään sitten kokeilin on tuossa ihan nopeasti Golf GTE:tä. Mm. Ja siitähän on myös sisarmalli, tämä Audi A3 e-troni. Eli tämä GTE, niin nyt huomasin semmoisen ominaisuuden, mitä esimerkiksi siinä Priuksessa ei ollut ollenkaan. Eli sä pystyt ajona aikana käskyttää autoa sille, että se pakkolataa sitä korkeajänniteakustoa. Mm. Eli kun äsken tultiin Nummelasta, pistin siellä pakkolatauksen päälle ja ajoin moottoritien tuonne Munkkiniemeen. Mm. En nyt tiedä paljon se on kilometreissä, mutta siinä aikana lataa 17 kilometriä sähköajo toimintamatkaa. Eli sillä pääsi sitten kaupungilla NS-päästöttömästi. Niin. Eli ei tarvitse laittaa töpsilää kiinni välttämättä ollenkaan. Ei. Et se on nyt meillä viikon verran koeajossa ja nyt se mielenkiintoisin kysymys on se, että paljon se lisää esimerkiksi moottoritiellä kulutusta, kun sä pakkolataat. Eihän se ilmaisiksi synny. Jostain se tulee. Niin. Se yritetään nyt ottaa selville sitten tämän viikon aikana. Joo. Mutta erittäin positiivinen tämmöinen uusi ominaisuus. Se ei ehkä Suomessa ole niin tärkeä ominaisuus, mutta Keski-Euroopassa lisääntyy semmoiset kaupungit, että sä et keskustaan pääse kuin sähköautolla. Niin tämähän on ihan omiaan siihen hommaan. Niin, se on suora vastaus siihen. Joo. Joo. Lue Volkswagen Golf GTE:n koeajo Turulaisen numerosta 15.